Mä ostaisin Singon. Ne on loppu! Haist sääkin nyt. Jaha. Jos sä haluat Singosta, niin tässä on. Kuulin tuolta jostain ammuskelua. Mitä helvettiä sä täällä muita ammua? Enhän me mitään ampunut. Oho, lipes vahingos. Haluamme pitää pensselisetää. Mitä sä aloit laulamaan yhtäkkiä? En mä tiedä. Haist sääkin nyt. Tässä sulle vanha isoäidin perinne. Jaha. No niin, täällähän piti vaan vähän siivoskella. Sinut on pidätetty tappamisesta. No jahas, ja kukas sinä olet? Mitä saakeli virkaintoili? Mitä sä sanoit? Tätä. Hetkinen, pikkuhetki. Ootas. Toimi nyt, toimi. Toimi. Ei. Hetken kuluttua. No niin. Hihihi. Sinne meni se virkaintoilija. Itsemurha ydinpommilla. Woo! Niin alkoi 3. maailmansota.